Remo täällä ja NHL 16 hutin se sarja matka mestaruuteen jatkuu sarjan 9 osalla. Tässä videossa 7 divarissa näyttää, että 3 pistettä on saatava ja ne 3 pistettä tässä videossa tullaan saamaan. Toivottavasti et klikannut videota, joka on 50 minuutin pituinen. Okei, vitsit sikseen. Tuo ei varmaan edes ollut vitsi, mutta mennään siis äkkiä peliin joukkueella. Hei, vois näyttää. Vois näyttää, että miten näitä pisteitä on tehnyt täällä. Eli siis Gaudreau ja Kammaleri, niillä oli pelattu jo etukäteen. Mutta Alexander Semin kolmosketjusta pistää 2 pinnaa per peli ekoihin 9 matsiin. Kolmosesta! No okei, se on ykkösyyveellä, se on pakko myöntää. Nää kaikki äijät on YV:llä jossain siellä. Mut esimerkiksi kakkosketjun laituri täällä näin. Sibaneyard. Vaan 4-9. Jäi. Mut mä en koske noihin kenttiin. Mä oon nyt ehkä hieman taikauskonisen. Mä en tuu koske niihin. Mä tuun vaan jatkaa suoraan peliin. Etsimään vastustajaa. Löysipäs se. Ei oo kyllä aiemmin mennyt näin kauan. Mut ehkä se johtuu siitä, mä oon niin paljon jäljessä kaikki Sevilys. Mä oon taas vieraissa. Mistäkään se johtuu? Ehkä se johtuu siitä, että mä pelaan yhä puhelimen netillä, niin kaikilla muilla on nyt parempi netti kuin mulla. 6-3, good size. Bolox, Stepan. Tämä, tietääkö hän aloitusasetta? En edes tiedä. Mut mennään vaan. Pitäis mua ottaa tää eka minuutti pois tästä huvikseen. Silloin kun Maijas, kato kun se dominoi sen mailalla. Hullu äijä. Mä kuuntelen Reitä. Se on karismaattinen jätkä. Aina kun Rei puhuu kesken pelin, niin tapahtuu jotain epiniä. Kato, mä puhuin sit Zibanejäistä, niin nyt se sitten teki sen huippusuorituksen. Kun mä vähän kritisoin sen peliä, niin kato, heti on Zibanejadi tulostaululla. Hei, mikä tuo oli? Herranen aika sentään. Mä koitin toista samanlaista. Mä luulin, että se oli semmonen hotspotti, että sit menee aina sisään. Snipe? Maybe. Snipe me maybe. Kalaa maybe. Oho. No mikä sulla on Semini nyt? Kato, nyt on Semini varjojen mailla. Zibanejad huippuvireessä siitä, että maali olisi tullut, jos ei se olisi blokkannut siinä. No, otetaan ylivoima. Pääsee taas pyörittää. Kato, silloin joku Gaudreau aloituksessa. Basic. Silti voitti. Nyt on kyllä vähän vaikeeta ottaa taas sitä kiekkoa haltuun. Taaskin tosta vaan tulee jotain täyslämäri. Ei oo mun tapasta. Paitsi maalin tekeminen on. No niin, sieltä filppu läheti YV:llä. Kato, kun se YV on vaan cheesiä. Gaudreaun veivit. Pujottelee koko kentän läpi. No. Lasitsi 90 mailla puolustaminen nyt. Ja 90 vielä Samuelsilla. Hehe. Semmonen eka erä siinä. Kato. Bousak vaan jyräilee porukkaa. Silti 2-0, vaikka näytti vähän semmoselta päivän virressä, semmoselta enemmän tai vähemmän semmoselta sekaavalta. No silti ihan kiitettävää. No ei oo mitään kiitettävää. C+. Eikö mitä se aina arvioisi? Eihän niillä ole mitään merkitystä. Nyt on kyllä tilaa. Sä tee... Se koittaa vetää miespuolustusta sillä, jolla on kiekko. Huhhuh, kyllä on rohkeeta. Ettei peitä syöttölinjoa, vaan mieluummin sitä miestä, jolla on kiekko. PS4, missä one-timerit on se juttu. Nyt kyllä. Kammaleri vaan jyrää tätä porukkaa täällä. 175 senttinen äijä vaan viertä porukkaa täällä. Se on niin nopea, niin ryntäysjäähyi tulee. Kalaa! Koitin vähän etukulmassa naittaa äijä liukuu mun edessä, kun semmonen tanssi. Huono juttu. Kutsero aloituksessa mun mielestä on kyllä vähän enemmän huono juttu. Sieltä se vaan vieno. Onkohan täällä normaali ohjauskomento? Nyt on kyllä maali. Heipä sokka.
Aha, entäs nytte? On. YV on vähän cheese. Kato, ei mennyt käsi pään läpi. Jukstad. Mä kyllä sitoisin. Mä Bolt sitoisin. Ja siellä on läpitte. Kato, kun mä oon hyvä. Näissä läpiajoissa. Kaikki on ihan väsyneet täällä. Puoli minuuttia toista erää. Mä oon vaan niinku rummuttanut. Rumputuulta, mutta ei oo ollut tarpeeksi cheeseen. Jahas, kyllä on niitä kolmen maalin johtoja aiemminkin kustu. Ihan näissä mun videoissakin. Muistuu mieleen. Ei ku hetkinen. Pääs läpi noin helposti. Ei menny veivi ilman veiviä. Ai, toi oli huono syöttö. Ha? Antako takaisin syöttelen te? Rebound taktiikka? Eee. Ja siitä kalaa. No, no, come on. Hirveetä. Doc Emmerich oli silleen, joo, taas vähän break, break. Helppo maali. Oiskohan semmoista vähän bum bum bumia nyt tähän paikkaan. Se Semin vaan iskee muuten taas sen ketjukaverilta pään läpi nyrkiin. Se oli snaippisyöttö. Huhhuh. Eikä tehnyt. Miksi? Miten se pääsee sieltä? Mitä tää nyt tekee? Lähteekö se? Aikalisen vaihtoehdosta A ja B. Vessahätä. Mä tainan tulla ainakin mennä tän jälkeen. Mikä toi tommonen kommentti on? Eikö se on vaan gone? Joo, nyt mä tiesin, se on gone. Vaihtoehto D. Lukitaanko? Lukitaan. Eipäs lukitakko. No menihän se snaippi vihdoinkin. Cogliano. Sanois, että ammatillinen drag-snaippi tuli nyt pitkästä aikaa taas. Entä täällä tuu niin usein kokeiltu? Okei, on yrittänyt niitä koko peliä. Nyt vähän exploitataan, kiitos. Kiekon menetys, orastava kiekon menetys. Ei mitään. Johnny Gaudreau, Johnny haki peliä taas sieltä kakkosketjun laidasta. Onhan se vähän lyhyt. Mut dominoi. Jäi nyt kyllä Myersi vähän telineisiin. Vähän kypärä säkenöi silleen luonnottomasti. Blowout, miksei job. Snipe! Siis tää Semin on ihan kone. Herran jumala sen. Lämäri, kato ku Pavelek on. Nyt oli kyllä vähän Spider-Mania siellä maalin sulla. Noi näyttää vähän luonnottomilta nuo. Kuin jostain sarjakuvista nuo. Tosta tuon sarjakuvista nuo Schultzin silmät. Se oli semmonen löysä lämärisyöttö. Pavelek jatkaa agrobaattisia otteita maalin suulla. Ja taas Bowmeister tykittää. No, mä mietin, että se kyllä menis, jos sinne ei ois ukkoa edessä, mutta mä mietin, että siinä kyllä voisi hyvin olla, mutta eipä ollutkaan. Nopeet käännöt. Loppuun saakka mä aina pelaan. Onhan tää kuitenkin rankattu matsi, hei. Kylläpä screenillä on muuten hyvä tasapaino. Taas naippi. Rääks naippeja. Ja vikalla minuutilla hirveä kasa. Oliko tossa joku 10 sekuntia maalien väliin? Myers ei saa. 0-0. Siihen mulle ykkönen eteen. 1/1. En tiedä kuin paljon. Seuraava peli voi olla täys tyrmäys. Täältä löytyy yli tuplaten vedot. 3 kertaa hyökkäysalueelta. No melkein. Vilppula siellä tällä kertaa. Mä katsoin, että sillä oli kyllä vähän pisteet jäänyt ehkä vähän vähin, mutta Semin taas jatkaa 2 pistettä per peli. Ja sillä on yli maali per peli, niin kuin reilusti 13 maalia 10 peli. Joukkuepeli C+. Mitä mun pitäisi tehdä, että saa ton niinku... No ei niillä mitään väliä ole kuitenkaan. Jotenkaan. Olemme matkalla
kohti sopimusten laittoa. Se mini on kyllä nyt niin kova, että käytänpä ekaa kertaa tämmöisen ison kultasopimuksen siihen. Itse asiassa mä teen saman Railille. Muille iluja. Kello iski just 11, mitä mä täällä oon. Ja menossa tässä seuraavaan peliin ja vetänyt tässä tätä pitki iltaa jotain, mikä nyt pistää matsaa ähkylle ja muuta, niin menee vessaan ja heittää semmosen hennon viileän vesikierroksen naamalle, niin jo havahtuu. Nyt kyllä on kaasuja kurkussa sen verran, että pakko päästä peliin ja pelaamaan ennen kuin päänsärky yltyy. Mistä vetoimaan taas vieras? Kyllä, Xibia, mitäs tosta nyt pitäis kaivaa? Ja sillä on... What? Steven Stamkos. Koala. Noniin, Stamkos helppo. Voittaa vaan aloituksen saman tien. Alkaa niinku laidasta vetää sitä kiekkoa läpi sieltä. Okei, tuutko paineistaa? Ei mua kiinnosta, jos sä aiot paineistaa vai et. Mä vaan haen sinne maali eteestä. Noniin, cheese. Cheese. Varsinainen. Russians, ahaa, tää on venäläinen. No mä vähän mietinkin, mutta en mä nyt sit niin paljon miettinyt oikeastaan. Eikö se ollut pitkä? Okei, tossa oli bugi, pikkunen bugi, kiekko osui siihen maalikehikkoihin ja sitten kävi jotain tuommoista. Riley! Sieltä 1-0. Mä vaan pujattelin sun läpi silleen ovelasti. Sä jäit ja luulit, että... Tai siis sä luulit, että sä tiesit, että mä en pääse sieltä läpi, mutta se oli vaan luulo ja luulo ei ole tiedonväärin. Niin kuluneelta kuin se fraasi kuulostaa. Nyt mä luulin, että mä saisin sen kiekon läpi ja nyt tulee muuten wave ilman wavea. Salee. Ei. Kun maali muuten vaan. Ei mun mielestä niinku tossa, mutta sitten taas, että ei näköjään tätäkään saa päästä läpi. Häh? Nyt kyllä pomppii. Mene läpi. Kato, kun se Miller vaan ottaa. Nyt meni kerrankin, jes, ekan veivi ilman veiviä mulla. Sibanejad oli sairaan nopea, kun tuli suoraan vaihdosta. Nyt mä katsoin, että oisko sitä vauhtia nyt tarpeeksi. Kulmakin oli oikea. Nyt peruutetaan sitä koko loppupeliin. Oliko pieni katko? Ja snipe. Rääkilläkin vielä. Yhtäkkiä se on kahden maalin johto. Oho. Taas mä osun omaa ja rebound taktiikka. Oho. Kuinkas paljon mun tyhmyyskerron oli tossa tilanteessa? Sanoisin, että ei mittarit riitä. Nyt vähän keskittymistä. Jaahas, vain 5 maalia ensimmäiseen erään. Täällä on mulla puolustus CCS. Varaa parantaa. On. Olen samaa mieltä. Jätkävien hyökkäys ole ajan 7-divarissa. Onko Stamkos? Salee jostain paketista. No. Äi. Siinä niin. Pikkasen jäi vapaaksi. Kyllä sä yritit riistää sitä kiekkoa multa. Miten nopee Remo Veivi olikaan? Juman kautta toi oli sairaan nopee. Näittekö se kuinka nopee toi kääntö oli tossa tilanteessa? Huhhuh. Kiekko haltuun, X-stä kiekon suojaus ja padam. Rystyltä uppoo. Seuraavasta vaihdosta päästä sen läpi silleen. Joo. Oi, mitä täällä tapahtuu? Just siihen seuraavasta vaihdosta. Lämäri syöttämään. Nyt mun pitäisi varmaan filosofioida. Onks toi Oltsykki vähän sekasi? Se sanoi, että ei oo varma, että ohjattiinko se kiekko sisään. Mun täytyy nyt selittää, jenkithän just tossa niin sai selville, että tässä pelissä on lämärisyöttömaali. Mut tota noin, niin
Sehän on silleen, että se on niinku slap pass goal. Ja sit mä sanoin lämärisyöttömaali, koska se olisi kivempi sanoa lämärisyöttömaali. Mut sit taas, jos te mietitte, niin sehän on sit vaan niinku lyöntisyöttömaali, eikä lämäri. Koska lämärihän on lyöntilaukaus, ja toi on vaan pelkkä lyöntisyöttö. Niin eikö se silloin meinaa sitä, että toi on niinku lyöntisyöttömaali? Mut sitten taas, koska se on englanniksi pelkkä slap pass goal. Eikö tää ois ihan legit? Tai pitäis olla, ainakin. Oho. En osaa. Muuta kuin lämärisyöttö. Täysillä vaan läpittä siitä. Mutta kun rystöveivi ei nyt ei upon. Ei noin. Oho, läpi pääs vaan. Mutta kun ei. Ai, poikittais syöttö vantaimeria ja tuomari meni mun pelaajista läpi. Kalaa. Nyt on kyllä semmonen momentumi päällä, että yleisö buuaa. Ja tää äijä on gone. Hey man. What? Now I can hear you. Maali. Sä laittoi mikin päälle. Toi vaihtopenkki on ihan crazy. Hey man. I can't get a mic. Se oli toinen. Se ei sanonut muuta kuin hey man. Ai. Jekku, Jerry, mikäköhän tuo olis? Ei. Toi kuulosti kyllä ruotsilta. En mä ymmärrä sua. No menihän se. Hienoo. On se kyllä vähän turhauttavaa, kun äijä tekee noin hienoja maaleja mulle. Pökker. Eikö ollut edes paitsio? Siksi rystyveivi. Hirveesti tilaa taas. Miten mä pääsin tuolta? Huhhuh, mutta silti vaan. Ei nyt lefteellä backhand forehandit toiminut tänään. Ai se oli siinä se peli. Aha. Okei. Okay. Vielä vähän lämäri. 9-3 tää. Tiedättekö mitä? Täältä taidettiin just seiskadivarista päästä pois. Siinä se oikein seisoo. Osa 9 voidaan pistää pakettiin. Osa 10:ssä. Kutosissa. Jos te luulitte, että tää sarja menee hitaasti. Niin te ootte ihan oikeassa siinä. Mutta joka tapauksessa tää on mulle kivaa tehdä tää koko matka tänne. Ikuistaa se YouTubeen ja pitää se siellä. Siihen asti, kun YouTube kaatuu. Lopullisesti. Tuleeko sitä päivää? Totta kai se tulee joskus. Mutta tää on nyt semmoista filosofiointia, että nyt lopetetaan tältä erää tähän ennen kuin katsojat menettävät järkensä. Remo oli täällä. Ja enpäs ole kauaa enää. Tossa rekordi 19.11. Kaikki tappiot tähän mennessä siinä yhdessä samassa videossa. Ja siitä ei puhuta. Mutta kaiken kaikkiaan matka tulee jatkumaan. Lyhyessä ajassa. Tää oli tässä erää, teet siis suussa sää siinä ja se siitä, moi moi. Outro lähestyy taas uhkaavasti sieltä.